Ottakaa. Löf räpsi päällä. Niin joo. Näinhän se menikin. Vittu mitään lapsi. Mä vaan sanon sen. No niin, siinä meni. Niin, kun me glitsattiin. Kai te otatte räpsiä koko ajan. Sittenhän reportti. Ei tästä kyllä varmaan tuu pannia, mut ihan sama. Kunhan nyt voitatte sen. No. Se glitsasi ihan samalla ja niitten oma siellä päädyssä. Oli taas hieno idea pelata elite päällä. Eiks niin? Kyllä voi pelata yksi mati. No niin joo, vittu Bravo siinä. team wins. Round start. Eiks tuolla Kalakalalla ollut niinku Niilihauvella spekki? Oo. Toi on lapsi toi jätkä vaan. No vittu. Ei mulla oo spekki. Bravo team wins. Siis se lagaa, jos sä käytät sitä omaa peliä. Haisessa kellos 6 vs6.